Moi! Tänään me käydään läpi, miten sä oot just se tyyppi dinnerillä, joka sä haluat olla. Eli et sä et ole kroonisesti online koko ajan puhelimella, vaan sä toteutat itsellesi B-roll-materiaalia niin, että kukaan ei oikeastaan edes huomaa, että sä kuvasit. B-rollista puheen ollen tää setti pelasti mut tänään, kun mun piti olla kuvaamassa Turussa sitä, miten sä toteutat vieraasta kaupungista kaupunkimiljöössä omaa B-roll-materiaalia. Mutta täällä mä oon meidän makkarissa, koska lapset on kipeänä. Mutta B-roll pelasti, ja tää on just se syy, miksi myöskin sun kannattaisi tehdä sitä enemmän. Tässä on sulle täsmällinen kuvauslista, mitä kannattaa tallentaa ensi kerran, kun sä oot lähdössä dinnerille tai ulos sun kavereitten kanssa. Tässä on se sun lista, mutta käydään nämä vielä kuvina läpi. Eli 1. asu peilin kautta, heijastuksista, näyteikkunoista tai sitten ihan rehellinen selfie tuosta yläviistosta. Musta on ihanan näköinen. Ravintolassa on tosi hyvä hyödyntää sitä, kun pöytäseurueet vaihtuu. Eli tyhjät pöydät ympärillä. Käytän nopeasti katse vähän niin kuin ympäriinsä, että mitä siellä on tapahtumassa, mikä suunta näyttää hyvältä ja hyödynnä. Ravintolat on panostaneet viime aikoina tosi paljon tiskeihin. Ne on tosi näyttäviä ja ne näyttää tosi kivalta kuvattuna tälleen muiden pöytien läpi, ilman että ihmiset niissä näkyy. Ja tästä tulee tosi paljon mielenkiintoa sinne kuvaan, mutta myöskin sun ei tarvitse ottaa sitä hetkeä, että siellä olisi ihan tyhjää. Eli zoomi päälle ja välistä kuvaamaan. No annos. Tää on superhelppo toteuttaa. Luultavasti kaikilla muillakin on puhelin tässä kohtaa esillä. Annosta mielenkiintoisempi mun mielestä on tää kohta, kun sä oot lopettanut ruokailun. Laita tsukumi päälle, 2- tai 3-kertainen tsukumi ja ota kuva sun aterimista, lautasesta, jossa saa olla vähän asioita meneillään, saa näkyä vähän lasia taustalla ja muuta, niin tää toimii. Ja lasit. Lasit näyttää nyt tosi hyvältä. Mitä enemmän laseja pöydässä, sen parempi. Ja sit pakko antaa tälle turkulaiselle Amelie-ravintolalle pisteet kukista. Nämä kukat näyttää jotenkin niin hyvältä. Nämä on tämmöiset herkät, kauniit kuvassa ja jotenkin pehmeämmät verrattuna siihen, että neilikat on jostain syystä tehnyt paluun ravintoloiden pöytiin. Seurueen kuvaaminen esimerkiksi peilin kautta, mutta tässä taas tärkeää se, että sä tiedät, että tämä on kaikille muillekin ok. Tässä on meidän Tabulan johtoryhmä. Meillä oli tämmöinen johtoryhmän ensimmäinen kokoontuminen. Ja sitten erilaiset maisemat. Esimerkiksi kun ilta on tälleen hämärtynyt ja sä otat hissin läpi kuvan, niin tää on ihan superhyvän värinen suoraan erilaisiin story-taustoihin. Näillä vinkkeillä puhelin täyteen B-roll-materiaalia, mitä sä voit hyödyntää sun storeissa, sun feedpostauksissa, ja sun ei tarvii olla hetkeäkään se tyyppi, joka on kameran kanssa toteuttamassa pelkästään itselleen materiaalia.